Ihana. Moikka ja tervetuloa katsomaan VL:n SM-vlogia. Nyt me ollaan täällä Tikkurilassa ja me ollaan ostamassa meille eväitä junaan. Mitä sä otit? Mun on tuoreslihasmoothie, Lumia osti mulle keksiin. En myös proteiinipakkaa. Amazing. Tässä mun. Mitä teillä on eväänä? Karjalan piirkoi ja riisikakkui ja kuivattua mangoa ja aika paljon verbels. Ja mulla on tänne junaa salaatti. Moi, me ollaan junassa. Bye! Junaa ja meidän musjokkalaista on tullut jo aikaisemmin pysäkeillä ja... Kaikki on kaikkea. Kaikki on taakse junaa, me syödään eläin. Mulla on tonnikalapasta. Asia. Se meni ohi. Joo, tuon eläin tuon VL:lle. Joo! Me ollaan yksi eläin. Ai ne? Mä tulin hakemaan karkkia. Oletko pupsin? Se on tän pään. Ai sen Vaalean sinipunaisen. Ei kun Sinipään. just. Olinpa yksi. Ja mä söin sen. Mulla meni muikkaa Lassi Kulmani. Mulla on tämmönen outo meikki, mulla on tämmönen jelly. Tää on niin älyttävän tuntuvan. Joo, mä teen tätä mun mielestä se on vähän tylsää nettiä. No niin, joo. Tällä. Anteeksi, mitä? Onko se striimi päällä? Onks striimi päällä? Ei kun Next Level ja Presonit päällä. Oliko sillä? Ei! Oi, Sitten me pelattiin hirveästi kaikki niin näitä pelejä, missä piti keksiä jotain. Sitten jotain... Niin sä et bondaa musta Dragonsen kanssa. Joo, mä olin Bonda Dragonsen kanssa. Tässä on tällainen vähän karvanen. Joo, ja siis nyt on hyvä, nyt on hyvä. Täällä on mun karkki. 2 karkkipussia, mutta toinen jäi kotiin. Ja täällä oli aluksi vaan näitä ja tupakkuffeja, mutta ne tuli nyt syötyä, niin täällä on nyt vaan näitä. Mä lakkaan nyt aina kynsiä. Voin mä gleisaa VR:ää tähän? Respect VR. Toi ei ollut gleisu, piti sanoa, että mä rakastan Ja Maija. VR on mun toinen. Love Maija. Tosiaan käytiin hakemaan koiriin meidän joukkoille maskotteja tuolla. Niin kuin aikaisemmin puhuttiin sit eläimistä. Me tultiin nyt junasta ja nyt me mennään syömään. Yes. Junamatka meni ihan sikanopeasti toi toka. Niin toi toka meni nopeasti. Tää on niinku international juttu. On kanaarisittoa, salaattia. Moi, me tultiin syömässä. Ai, ei uudestaan, kun mä oon niin aamulla. Joo. Me saavuttiin hotellille ja me majoittaudutaan ja täällä on joku ralli tapahtuma. Ralliauto! Wow! Huomenta. Tänään on finaali. Me lähtiin just. Mä olen nyt tekemässä liikkiä. Mä nukuin tämmösen niinku muussa puolella. Ja nyt olen tekemässä liikkipätkiä. Mä olen aamulla ja sit sen jälkeen me mennään IS-hallille kokeilemaan. Sitten me mennään takas hotellille valmistautua. Niin me ollaan valmistautu sille pikkasen, koska meillä on fiilissyötreenit, eli luultavasti kaikki laittaa vaan hiukset. Ehkä tekee silmämeikin, koska sen jälkeen me tullaan vielä takas hotellille valmistautuu. Oi! Me ollaan lähdössä nyt treenaamaan. Tai siis fiilistelytreenit. Mä näytän siihen, että mä olisin just tarjonnut mun kulmat. Tässä on meidän Mun videokulta. hyvän niminen. Hän ja minä. Paras. Me ollaan bussissa matkalla kohti fiilistelytreeniä JSA-hallille. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Valmiin tuntunut, vaikka mulla ei ole leikki, että tai mulla on nää kulmat, mutta siis on tämmönen Angry Birds fiilis näitä kulmien takia, mutta se on ihan ok. JSA 20. Kiitti JSA. Ja.
Hyvin. Oli tosi hyvä fiilis. Ne oli upeat kokeilut. Oikein shoutti Gorilolta, kun se kannusti meitä. Tässä oli minä lämpössä. Tosiaan oli niin hyvät kokeilut, että heitti vähän tunteelliseksi tällaisen eläköityvän valmentajan. Tai no, en tiedä eläköityvän varmaan. Katsotaan kun länkytän taas vuoden päästä vlogeissa, mutta oli tosi kiva. Niin mennään hotellille. Mitä me tehdään? Mä tein ainakin kauppaa. Me tultiin treenistä. Me ollaan nyt valmistauduttu hetki. Joo, mä oon tehnyt mun luomet ja mun skincare ja mun hiukset loppuun. Mä tein mun kulmat. Joo, 10 minuutin päästä me pitää olla aulassa, alhaalla. Okei, me ollaan nyt valmistauduttu, laikkauduttu ja me laitetaan kautta tulee antaa meille takskat ja kisarannekkeet. Ja sit meillä tulee jalkaan. Jee! Ei ole lähelläkään muuta. Nyt on viimeiset hetket hotellilla. Meillä on 8 minuutin päästä alakerrassa. Nyt me lähdetään Se on meidän. kisapaikalle. Kisaputkeen ja sit me kilpaillaan ja sit me tullaan takas tänne. Ei, me kannustamme Angels. Ja sit me tullaan takas tänne. Crazy party. Niin me tultiin kisapaikalle. Fiilikset on katossa. Nyt ollaan matkalla tänne Saran johdolla. Tästä kisaputkeen ollaan matkalla. Mähän on täällä vaan tämmönen, tiedätkö? En tiedä. Joo. Mä tarvitsen sun repusta sen mun peitin. Jatkuu. Ai. Sori, tää loppu äsken, niin mä en tiedä minne mä oon menossa. Mä oon tiettäkö, en oo kattonut edes aikataulua. Kiitos. Onneksi täällä on nää ohjeet. Mä en tiedä, edes ollaan menossa niinku uimaan. Nyt on teknisten kiekko. Mä sanoin viime PM-kisossa. Olin siis teknisten edessä täysin. Ja nyt mä nyt yritän ehkä tehdä olla. Tai siis mä en oo hei, mä en oo. Menestymään, eli Golden Spiritin White Lighters joukkue viime vuoden SM4. Spirit-kilpailuissa joukkue sijoittui 5. 3 viikkoa sitten. Eli finaalipaikassa ollaan kiinni, mutta nyt pitää onnistua. Siinä oli 5 potkutuplaheittoa, pikkusen ajoitusongelmia ja yhdessä näytti, että pyörikö ihan loppuun asti. 5 ryhmällä mennään puolivoltit. Ja full-roundissa pieniä ongelmia. Hienot kässärit.
Oi, harmi. Hienosti pidetty. Hyvin haettu se stuntti. Golden Spirit ja White Lighters tässä. Me ollaan nyt saavuttu hotellille semifinaalista. Suoritus ei ollut meidän paras, mutta se on ohjelma. Ja nyt ollaan menossa syömään ja tässä tunnin sisällä julistetaan finalistit ja katsotaan miten meidän käy. Meidän sarja on tosi kova ja parhaat joukkueet ansaitsee ne finaalipaikassa. Joo. Hei vaan, me ollaan menossa syömään, elämme jännittäviä aikoja tässä. Finalistit julkistetaan joskus, tulee pojun sähköpostiin tässä kaunis hetki, en tiedä milloin. Ja sitten luemme ne näin ja sitten se on herra haltuun se sitten. Onks kello jotain, että vois rukoilla tai jotain, tehdään kun mantran? 7 huono. Kattokaa mä Siinä on 7 ja 7. Katsotaan mun sähköposti, mä oikeesti hautaan laitan tämän kuvan. Yrtsulot. Mä kysyin mielenkiintoisia aikoja elämme. Mä voin sanoa, että tää on joka kerta tällaista. Nyt olemme taas täällä vegaaniravintolassa. Ihana Katriina. Hirveä nälkä. Haluan syömään. On vähän jonoa, mutta tämä ruoka, se on hyvää täällä näin. Moi vlogi! Me lähdettiin kauppaan. Joo, me nähtiin Mirella. Joo, me lähdettiin Mirella. We go now to... We going up, Vähän Luulo menee iltapalalle. Me ollaan menossa aamupalalle, mutta se on vielä aamupäivä. Joo, kello on 7.30. Okei, niinku. Ai niin, jos menee Tänään meillä on täällä. Oli vaniljajääkahvia oli tarjolla. Ja normaalia kahvia myös. Sitten on tämmöistä munakokkelia. Ja vähän nakkeja ja vesimelonia ja lettuja. Kaikkea hyvää. Vähän croissanttia ja hedelmää. Joo. Ja tämmöiset. Saatu molemmat! Mut jää kylmää! Mikä fiilis? Tosi hyvä. Fiilis. Semmonen juttu, että hyvä fiilis. Ei! Mä voidaan painaa sitä. Me ollaan. Vaikka me mennään 7. On sielun siskoille, supernaisille. Terveistä kultaa! Ja auringon nousuun on ikuisuusaikaa. Osaatko sä tänään, tiedätkö missä oot? Joo, nyt me ollaan mennä kisaan. Samassa kohtaa kuin eilen. Mä tiedän, itse asiassa katoin aikatauluun. Mä oon viimeisen kerran kunniaksi mä oon ottanut screenshotin aikataulusta, et en elä vaan muiden tiedoilla. 2 yli siirrytään tästä tonne. Ja mitä kello on? 58. Sitten siellä on se, sit mä tiedän kyllä, mitä siellä tapahtuu yhden kerran. Mutta uskokaa! Yeah, great. So nice. Moi vlogi! Hei vlogi!
Mennään kohti kisaputkea ja nyt on tullut niinku sellainen fiilis, että se on niin Kytisee. Joo, se kisaputki, se on niinku tossa. Ton ihan tossa. Ja sit me mennään sinne ja sit kaikki räjähtää. Ei nyt sinne oikeasti. Tiedättekö sillä yleisö menee liekköihin? Aina löysi täältä eilen itselleen poikaystävän. Löysinkin, mutta se ei ollut tää tänään, niin on vähän ärsyttää. No ehkä se on tuolla kannustaa sua. Niin mä ajattelin, että se ottaa mun kuitenkin lavan niin toisella puolella, että se tulee niinku halaa. Niin. Joo. Antaa mulle kukkia. Joo. Hyvä, mahtavaa. Täältä tulee kisakarkkien esittely. Siellä on tosi paljon bubseja. Okei, selkeästi. Pohjalla on pinkit, karamellit. Mä pyöräytän ympäri. Onnistuit. Ne kaikki buksit, mitkä löytyy. Okay. A bit dangerous. Joo, no tää oli. I am a little afraid. Kerro. Tää oli sun viimeinen. Se oli sun viimeinen. Se oli mun vika, se ei ollut ihan hyvä. Täällä tapahtuu nyt hiljainen ponileikki, koska ei saa metelöidä. Ja valmentajien karkkihetki. Tsemppikarkki, mistä niitä? Tilanteessa kuin tilanteessa kisaamaan ja tekemään hyvän suorituksen. Ja tosi hienoilla ja korkeilla heitoilla aloittaa VL tämän heidän SM-finaaliohjelmansa. Samoin hienot ja korkeat akrot, ihan pieniä ajoitusvirheitä. Ja heitossa sen sijaan ei ajoitusvirheitä, todella korkeat ja yhdenaikaiset heitot. Keskiryhmä ihan pikkusen liikkuu sinne vasemmalle. Ja stuntit jatkuu äärimmäisen hyvällä suoritusvarmuudella. Hienot full-roundit vielä sinne puolivolttien perään. Ja kässäritkin sujuu ihan yhtä mallikkaasti kuin kaikki stuntit tähän asti. Pyrtsisarjat alkoi semmoisilla eteenpäin pyörivillä transitioilla, jossa käsillä seisonta ehkä pikkusen pysähtyi se transit tai pyrtsisarjan flow siinä ennen sitten itse ylösmenoa, mutta suoritusvarmuus joka tapauksessa tässä suorituksessa on ihan äärimmäisen hyvä. Ja edelleen stuntit napsahtaa ihan täydellisesti tähän finaalisuoritukseen. Ja sitten vielä loppupyrtsi samalla suoritusvarmuudella. Ja ihan äärimmäisen hieno ohjelma, todella hyvä puhtaus ja Tosi hyvä fiilis. Oikeesti. Tosi hyvät fiilikset. Elämme jännittäviä aikoja, se on sitten mutta mä sanoin, että näin SM-kisojen pitääkin olla, että parhaat voittokoon. Tää on tukaviikon ruokanaapurin. Tää kuulostaa, että me siis ei ikinä syö vaan enää. Nyt kisalounas. Oli tosi hyvä, oli pasta ja oli myös salaattia ja juustoa. Ja leipää. Tosi hyvää. Leipä oli tosi hyvää. Joo, tykättiin. Olemme matkalla palkintoja. Gang. Moi, me ollaan nyt kohta Riihimäellä ja milloin viimeistä on kuvattu viime? No, lähti
minuuttia 20. Niin tää vlogi ehkä todennäköisesti tällä päivältä ja vähän lyhyen, mutta Oli tosi sellainen psyykkinen valmistautuminen. Niin tuntuu, että kukaan ei oikein keskittynyt tähän kuvaamiseen päivältä. jep, mutta niin kun ollaan joukkueesta tosi ylpeä ja ollaan niin meistä tosi ylpeä kaikki tämä työ, mitä me ollaan kuitenkin tehty. Ja just, että me niin kun, onnistuttiin meidän tavoitteessa, että me tehdään puhdas ohjelma SM-finaalissa. Ei olisi voinut tehdä paremmin. Eli meidän se 100%. Ja ehkä me annettiin oikeasti kaikki ja se meidän kaikkien nyt riittänyt tällä kertaa, mutta kyllä se ehkä... Meidän kisamatka päättyy nyt. Olemme perillä Helsingissä turvallisesti. Ja kiitos kun katsoitte. Meillä oli ihanaa. Kiitos. Hei hei.